Olen Kyösti Ooneva Oyltä. Toimin myynti-insinöörinä täällä ja asiakasvastaavana Korpinen Oy suuntaan. Ooneva tarjoaa Korpiselle perusohutlevyvalmistuksen palveluita sisältäen laserleikkeet, taivutukset, maalaukset ja kokoonpanot. Tiivis yhteistyö Korpisen kanssa on tuottanut meille molemmille hyviä tuloksia. Yksi hyvä onnistuminen saatiin muuttamalla valmistusteknologiaa täysin erilaisiksi eräällä tuotteella. Taustalla oli valuosan muuttaminen ohutlevytuotteeksi. Valmistettavuuden muutoksilla ja designia päivittämällä ollaan saatu kustannustehokkaita ratkaisuja tuotteiden valmistukseen. Tarjousvaiheessa jo katsomme valmistettavuuden ja annamme palautteen. Ja jos design ei ole sellainen, että se on järkevää valmistaa, ehdotamme toisenlaista valmistustapaa. Tarvittaessa, jos ei itse pysty kaikkia ratkaisemaan, niin käydään tuotannon kanssa läpi kappaleen valmistettavuutta ja sitä kautta etsitään ratkaisua. Oonevan vahvuus on pitkä kokemus ohutlevyvalmistuksesta ja osaava henkilöstö. Mä oon Juho Wahlroos ja mä vastaan Korpisella toimitusketjuista ja toimittajien yhteistyöstä. Ooneva auttaa Korpista myös uusien tuotteiden suunnittelussa niin, että valmistustekniikat ja ratkaisut ovat Oonevan omaan konekantaan sopivia. Silloin saadaan kustannussäästöjä. Yhteistyö Oonevan kanssa on todella sujuvaa ja Korpisella arvostetaan Oonevan kotimaisuutta, joustavuutta ja ratkaisukykyä.